Vittu, siellähän on. Eli kyykkyy. Tulee sua vastaan, se on sun takana. Mä varmaan tulee. Joo. Ja sitten käy ylös nousu kalloon siellä. Se tulee. Lopuksi. Mä oon menossa. Mun perässäni. Joo, varakka otettu vähän niin. Joo. Se jatkaa tuulin perässä. Jotkaa harrit, jotkaa! Joo, me ollaan jatkuus. Hyvä. Ai vittu! Nyt kärryt jatkuu. Joo, oli joku pitkälä. Ai se kuoli. Ups. Ehtikö sillä pää? Joo. Taudetta oli kyllä. Jossain täällä se kuoli. Tämä on loppu kesken täällä. Orko näyttäkö toi erpo? Kiitos. Onko sinne vesi? Jes. Vesi lippi. Olisiko mun tehdä tähän kallon? Tee tähän näin ylös, nousu kallo. En tee! Onko se on perse? On elektriikallinen. Joo, no, minun kanssa täällä. Terve. Ai, se on sinun täältä. Taskulamppua vielä. Joo, mä löysin uuden. Aa, uinen oli. No niin. Yllättynyt, että se ei tunnu olla. Oh! Roro! Oi vittu!